Ekologinen septi- ja kasetti-WC-huuhteluaine Solbio on karvaanarin ja luonnonystävän valinta. Moikka! Hei! Zenekiltä on tullut uusi multimediasoitin Fiatteihin, niin ajateltiin sitten, että eiköhän päivitetä Lissun multimediasoitin ja lähdetään katsoa autostudiosta, että miten se homma hoituu. Hei, me ollaan tässä nyt asennuspuuhissa, tai me, Niko, autostudiolta alkaa laittaa. Eli mikä meillä on niin kuin homma, jutun juoni? Vaihdetaan uuteen Zenekkiin vai? Joo, eli vanha Zenekin ZE3766 vaihdetaan ZE3776, jossa muun muassa langat on CarPlay Android Auto ja hiukan päivitetty tuo käyttöliittymä. Sekä parempi yhteensopivuus sitten tähän uuteen Fiatiin pohjaiseen matkailuautoon. Loistava homma, eli saadaan todennäköisesti noi handsfree-toiminnot paremmin toimimaan ratin kautta. No se mennään myöhemmin, miten ne toimii, mutta ja näin. Mutta ei mitään, aletaan rakentaa tai purkaa. Nämä napsuteltiin tästä jo irti nämä ritilät, jonka jälkeen sitten löytyy ruuvit, jolla tämä koko keksintö on kiinni. Joo. Joo, se oli yllätys silloin, kun auto hankittiin, niin että hetkinen, että eihän tämä puhelin handsfree ei toimi, mutta ne jotain sääti tuolla sitten, niin että ne sai sen tuolta jonkun napin kautta toimimaan, mutta taisi toimia sitten tuolta takanapeista. Joo, takanapeista, mutta ei niinku noista varsinaisista. Joo. Että siinä on joku muutos tullut vissiin. Kyllä vain. Täältähän tämä sitten lähtee irti. Muutama piuha. Sit vaan. No, sellee, älä tee tätä kotona. Niin, no ainakin pitää tietää, mitä piuhoja ottaa. Ja varmaan niin kuin silloin, kun ekaa kertaa, jos tuota tekee, niin on ehkä hyvä merkkailla vähän noihin. No joo, lukee ne tuossa käyttöohjeessa. Nyt muutama kun tekee, niin suhteellisen simppeliä kuitenkin. Joo. Tämän irrotus on näin. Se oli aika yksinkertainen, ei kyllä ollut kauhean. Kyllä. Mut tästä lähteekö, jääkö tästä kehys vielä vai oliko tuossa toi kehys mukana? Siitä jo otetaan se kehys. Eipäs kun joo, tarvitaan se kehys. Niin, tää tästä, joo. Mut sehän onkin ruuveil tässä kiinni. Tässä Joo. Sustakin tulee rallu ihan. Ei, kun mä muistan, että se ihan vanha Zenekki, niin se lähti tuosta ihan niin kuin nykäsemällä irti. Joo. Tämä on näköjään erilainen konstruktio. Joo. Tämä ei lähde ihan niin. Niin vaan sitten. Jees, nythän meillä on tässä puoli koettailua kohta jo purettu, että mites niin kuin seuraavaksi sitten. Eli täällä on langattoman laturin ohjainlaite, joka on yhteydessä tähän samaan linväylään, joka esimerkiksi sitten käyttää näitä rattinäppäimiä ja ilmastointinäppäimiä ja muuta. Eli ne on kaikki samalla väylällä yhteydessä toisiinsa. Joo. Ja tästä nyt sitten tällaisella T-haarottimella, joka ei ihan nyt tuolta näy, mutta saadaan sitten nämä rattinäppäimen puhelin toiminnot toimimaan tuossa uudella soittimella. Eli tänne tuli sellainen haarotuspiuha tänne liittimeen, joka sitten tuodaan tänne soittimen taakse, joka sitten yhdistyy soittimen rattinäppäin liitäntään. Joo, se me laitettiin, tai ei me, sä laitoit äsken sen. Ja se on aika ahdas paikka, että ei se ihan sillä lailla. Toihan tuli tuo laturi ulos, mutta sitten se itse piuhan työntäminen. Juuri näin, eli piuhan sitten tuolla välissä, eli täältä sitten kätevästi saa sen laitettua ja sitten täytyy vielä se pujottaa täältä kaikkien johtojen takaa tulemaan tuonne soittimen taakse. Joo. Mutta vaatiin
sanotaan sorminäppäryyttä, että ihan nakkisormilla toi ei onnistu. No joo, joo, jos ei sitten halua purkaa koko systeemiä, niin sittenhän se on helppo, mutta suhteellisen ok tällaiselle pienikätiselle. Yes. Joo. Ja nyt mitäs nyt sitten seuraavaksi? Seuraavaksi sitten ruuvataan oikea kehys tuohon uuteen soittimeen kiinni. Näpsitään kaikki piuhat tuolta paikalleen. Ihan simppeli homma. Täältähän löytyy kaikki oikeat liittimet, kun oli ennenkin Zenekki kiinni, niin uspit ja muut löytyy jo tuolta valmiiksi. Joo. Niin se on suhteellisen simppeli. Joo. Ja tässä välissä niin kannattaa aina sitten, niin kuin ennen kuin laittaa kehykset ja kaikki, niin kannattaa testaa, että se laite toimii. Eli mekin ollaan niin kuin kertaalleen, piuhat oli jo paikalla. Joo. Ja testattiin, että kaikki toimii, ja nyt vaan jatketaan tästä seuraavaksi eteenpäin. Eli se, että äänet kuuluu ja katsoo, että navigointi suunnilleen löytää perille, niin silloin tietää, että GPS myös toimii. Joo. Ja näissä autoissa sitten, kun on peruutuskamera, niin joo, se olisi hyvä aina varmistaa myös. Joo, okei. No, mennään eteenpäin. Jep. Siinä alkaa kojetaulu menee kasa. Kyllä. No nyt ollaan päästy siihen vaiheeseen, että lyödään mankkaa kiinni. Mankkaa, multimediasoitin, mikä tää on. Miksikä sitä nyt sitten haluaa ihmiset kutsua? Elikkä täällähän nyt meillä on kaikki piuhat valmiina, eli näitä voi vaan tökkiä sitten kiinni. Tuossa vaan pitää tietää, että mitkä piuhat laittaa mihinkin, mutta sä nyt tiedät, mutta... No ei, nää ei mene väärin tänne soittimeen. Ei, kun löytää vaan ne tuolta piuhakasasta ne oikeat piuhat. Kyllä. Se on helpompi aina ottaa eteen ne liittimet ja sitten tökkiä näin kiinni. Ja sitten ei muuta kuin 4 ruuvia kiinni. Jep. Niin tässä Zenekissähän on niinku itsessään mikrofoni, mutta nyt saatiin vielä tuohon joo, erillinen ulkona mikrofoni, niin kuuluu sit huomattavasti selkeämmin, että toi on paljon suuntaavampi kuin sitten tämä, mikä tässä on sisäänrakennettuna. Joo. Suodattaa myös sitä ajomelua jonkun verran siitä itsessään. Joo. Elikkä uusiin Ducatoihin täytyy aina tämä muovikehys myös vaihtaa. Eli Zenekillä on sitten olemassa näihin tämä muovitrimmiin lisäksi. Vanhempaan malliin toi käy ihan suoraan, että se ei vaatinut. Siinä tulee sellainen metallinen kiinnitysrauta sitten mukana. Noin. Ja. No. Siinähän se meni. Kyllä. Sitten vielä toinen. No niin. Ja nyt ei muuta kuin rokki soima. Jos tapahtuu jotain. Hyvin se ainakin käyntiin lähti. Se on positiivista. Joo. Oo, hienot grafiikat. Kyllä. Okei, näyttää ainakin ihan erinäköiseltä kuin edellinen versio. Tää on huomattavasti erilainen siihen vanhaan, eli nykyään autoissa on tyypillisesti tällainen 3 osaan jaettu tämä alkuruutu, niin kuin nyt tässä. Ja tämä niin kuin mukailee vähän sitä CarPlayn tavallaan näkymää, joka itse asiassa täältä nyt hyppäsi jo automaattisesti sitten esille. Joo. Elikkä CarPlayssa, kun sä käytät esimerkiksi navigointia ja muuta, niin siinä näkyy navigointi ja sitten biisit pystyy vaihtamaan samalla. Samalla nyt sitten tässä soittimessa, kun menee tänne alkuruutuun, niin tää näkyy CarPlay. Sen voi myös vaihtaa sitten täältä radio ja sitten täällä on myös navigointi, joka tässä on sitten edelleen sisäänrakennettuna myös. Onko tuossa saako tuohon laittaa auton mittoja vai
Navigointi, joo. Tietysti nyt pitää asentaa ensin navigointiohjelmisto. Joo. Ja se on sitten erillisellä muistikortilla. Joo. Mutta tähän saa sitten asetettua auton mitat, jonka perusteella se raskee reitin sitten, mitä pystyy ajamaan. Se on loistava homma. Se on nimittäin, sitä on kyllä kaivannut. Nyt meidän viime reissullakin niin tuli pikkasen tilannetta. Nyt on masina laitettuna siinä. Niin... Kyllä. Eli tässä on nyt sitten tällainen avustava alkukonfiguraatio, jota ei myöskään edellisessä ollut näin kattavasti. Eli täältä sitten valitaan vaan kieli ja saa suomen kielen, ja. Joka ehkä on hiukan erikoisesti välillä suomennettu, mutta kyllä näistä nyt saa selvää, että ehkä tämä ei urheiluauto ole vaan. Niin, mennään tuolla asuntovaunuun, se on ainakin lähempänä. Että. Kyllä, juuri näin. Sitten on... Joo, hyväksytään. Juuri näin. Ja tänään taitaa olla... 6. päivä ja... Eiku 5. päivähän tänään. 5.9. Niin. No, mä kuvailin, minne sattuu ja vähän, mutta vielä. Se... Ja nyt kun... Aika on... Aikavyöhyke on näin päin vielä. Okei. Okay. Se on hyvä jo tarkistaa. Niin, tarkistaa jo, että menee oikein päin kuukaudet ja päivät. Kyllä, sen saa myöhemmin vaihdettua. Liikennetiedotus, eli onnettomuuksista tulee sitten tiedotukset. Sen voi sitten myöhemmin vaihtaa haluamansa asetukseen. Joo, laita päälle vaan. Joo, sitten on antennisyöttö. Tässä tapauksessa siitä ohjataan myös vahvistinta, joka tässä autossa on. Eli ne on sitten päällä. Missä päin maailmaa seikkaillaan? Nyt ollaan Pohjois-Euroopassa. Piippauksista en itse henkilökohtaisesti tykkää, mutta tietysti hipasunäppäinten kanssa jotkut niistä tykkää. Joo. Sitten on kaksitietila, jota myöskään ei nyt käytetä, mutta tässä on niinku vaihtoehtona se, että käytetään etu- ja takakaiuttimia ohjaamaan aktiivista etupäätä, jolloin etukanavasta soitetaan diskantit ja takakanavasta sitten mid-passot. Okay. Eli ei ehkä asuntoautossa niin tyypillinen, mutta jos käytettäisiin laitetta vaikka pakettiautossa, missä on vaan justiin diskantit ja midit, niin siinä erittäin, erittäin hyvä ominaisuus. Yeah. Bluetooth-yhteys. Tämän kautta yhdistetään myös langaton CarPlay. Eli vaikka Bluetoothia muuten käyttäisiin, niin tämä kannattaa kuitenkin sitten tehdä. Ja sen jälkeen laite on käyttövalmis. Se on siinä. No tämä on kyllä niinku, tosiaan tämä ulkonäkö tässä niin on kyllä ihan todella erilainen verrattuna aikaisempaan. Kyllä, kyllä. On tässä sitten hiukan tietysti totuttelemista, että kuinka tätä nyt sitten käytetään. Mutta käytännössä tässä on 3 eri näkymää, josta näkyy navigointi, puhelinyhteys, eli käytetäänkö Bluetoothia, CarPlayta, Android-autoa ja sitten on radio. Eli tuolta sitten voidaan laittaa myös HDMI ja analoginen sisääntulo, mutta käytännössä käytetään sitten radiota. Joo. Perusnäkymä on tämä. Sitten täältä saa sivusta painettua tällaisen graafisen näkymän, eli tämä on sitten myös hiukan yksinkertaisempi. Tämä muistuttaa ehkä enemmän sitä edellistä mallia. Joo. Eli täältä löytyy sitten myös näitä lisäjuttuja, eli asetukset ja vastaavat, mitä ei sitten näkynyt tuossa aikaisemmin. Joo. Kamera saa tuolta erikseen päälle ja näyttää siihen toimivan myös. Joo, se oli ihan hyvä testi. Kyllä. Ja kameralle löytyy sitten asetuksia, eli täältä pystytään näitä etäisyyslinjoja muokkaamaan. Sitten siirtelee edestakaisin kaventamaan näitä. Onko niissä, niin mistä sen tietää sen etäisyyden, että mikä, no se sitten vaan on? Tietysti sillä, että käy kokeilemassa. Nyt se rysähti. Joo, se oli se kohta, mihin älä ei vedä tuota pidemmälle. Joo, en ehkä suosittele sillä keinolla, vaan käy heilumassa tuolla vaikka sitten kaverin kanssa, että toinen katsoo, että kuinka kaukana. Mutta tässä on justiin se, että pystyy sitten muokata, että laittaa vaikka tämän punaisen viivan alas, eli nyt ollaan... Miten mä nyt arvioisin ehkä 20 senttiä puskurista, niin toi on varmaan aika hyvä. Joo. Ja loput voi sitten... Joo, toi oli ihan uusi juttu. Oliko tossa vanhassa semmoista säätöä? Muistaakseni oli. Okei. Okay. Mutta ei kaiketi näin yksinkertaisesti. Joo. Onko tässä nyt, että tää vihreä on niinku
sama asia kuin toi vihreä ja toi keltainen on sama asia, mutta ne on vaan niin kuin eri korkeudella sitten. Tässä on nyt se, että tässä on kamerasta tulee myös tuo etäisyys. Okay. Eli nuo on nyt sitten paksummat tuonne kameran kamera. Omat. Joo. Toki tätähän nyt voisit säätää, että jos ne nyt häiritsee tuossa, niin varmaankin saa suunnilleen päällekkäin ainakin noin muut. Niin. Mutta, joo. Ja jossain kameroissa on myös ominaisuus, että ne saa pois päältä. Joo. Tässä autossa, kun ei tiedetä, että kenen tekemä kamera se on, niin en osaa sitä sanoa, mutta jossain kameroissa ne saa otettua pois. Ja tässäkin nyt sitten saa pois nämä. Niin. Voi olla noin alkuperäiset. Niin, ihan. No, pidetään noin alkuperäiset, niin. Otetaan sitten niitä lisäesitys. Kyllä. Ja tämä lähtee nyt sitten pakista päälle, mutta saa myös manuaalisesti. Joo. Sitten voidaan hypätä takaisin kotiruudulle. Joo. Apple CarPlay. Tämä oli langaton. Tässä on langaton CarPlay, eli enää ei tarvitse USB:tä siihen. Yes. Ja tässä nyt määritettiin painikkeeksi myös tuo Apple CarPlay, eli täällä on tällainen favorite-painike, johon voidaan sitten määrittää, että mitä siitä tehdään. Eli nyt laitettiin siitä CarPlay toimimaan. Ja tässä on tosissaan tämä CarPlayn perusnäkymä. Eli taas on kolmeen osioon jaettu tämä ruutu. Sitten päädyttiin laittaa pikkasen, tuolla oli tommoset kaapin sisällä, oli tommoset pienet kaiuttimet, mutta ne vähän rutisi, niin nyt meillä tulee vähän jämäkämpää kaiutin sinne sisälle. Niin päädyttiin tämmöiseen ratkaisuun, että ne soi tuolla kaapin sisällä. Alkuperäisesti siis soi ton pohjalevi, mitä tuohon asennetaan, ja sitten tämän levyn sisällä, että siellä ei ollut mitään reikiä tonne, ja nyt sitten tehtiin näin, että ulospäin ei näy mitään, mutta sisällä sitten soi sitten kuitenkin. Ja eka meinattiin, että jos oltaisiin laitettu tähän pohjalle reikä ja ritillä siihen, mutta sitten se olisi näkynyt, se ei niinkään, mutta sieltä alkoi tulee diskantit sitten aika kovaa suhteessa muuhun, niin sitten päädyttiin tämmöiseen kaappiratkaisuun, niin tuli aika asiallisen näköinen systeemi. Viime viikolla oltiin uuden Genekin-asennuksessa ja nyt täältä näyttää sitten taas täältä tämä auto. Ja asennettiin tuonne Audiosonin tuommoista kaksitiekkaajuttimet tuonne yläkaappeihin. Ja nythän tämä näyttää taas tämmöiseltä aavistuksen puretulta. Vähän luukkua auki ja näin poispäin. Ja se nyt semmoinen homma, että bassoa piti saada lisää, niin täällä on sitten tommonen Audisonin suppari odottaa seuraavaksi asennusta. Audison, no niin. Tää äänetään asiat oikein. Audisonin, joo, vehkeet. Mutta katsotaan, Niko pääsi taas hommiin. Joo. Mankka veke. Niin, mitä me tehdään nyt on, ensiksi sä teet, otat ton Genekin, mikä just vaivalla viimeksi asensit, niin nyt se otetaan irti. Nyt se otetaan irti ja sitten puretaan tästä tämä. Tuolta tullaan piuhojen kanssa lattiaa myöten sitten haluttuun paikkaan, eli tonne sohvan. Joo, meillä kun ei kuljeteta ihmisiä tässä, niin me laitetaan se tonne se suppari ja ihan tommosella pinta-asennuksella niin sanotusti. Sitten se on helppo ottaa tarvittaessa poiskin sieltä. Siellä on nyt sitten akku auki, eli sieltä tulee virta vahvistimelle tai tuolle supparille. Tämä oli aktiivisuppari, missä on itsessään vahvistin. Ja sitten tuolta on vedetty itse soittimelle piuhat jo valmiiksi. Ja sitten tänne tulee, täällä on toi supparille oma volumen säätönappi. Nyt mä menen täältä alta pois taas, kun Niko tulee yleismittarien kanssa. No, ei on se. Joo, meiltä on johtovedon kanssa vähän suunnitelmat muuttukin, nimittäin olisi tullut niin pitkät piuhavedot, että jos 5 metriä riittänyt, niin nyt löydettiin tämmöinen vähän lyhyempi reitti tossa. Tulee menemään tuolta penkin sitten tuolta välistä ja penkkien välistä sitten tuolta penkin takaa ja sitten samalla lailla kuin tuli Zorrossakin, niin tuohon tulee tuommoinen pieni
pintakaapelikouru, mitä me saadaan sitten tuon laatikon alta. Siellä on vapaa kulku sitten supparille, niin me saadaan kaikki nätisti tehtyä sitten, niin ei tarvii reiitellä mitään eikä mitään muutakaan tehdä. Ja tuolta laitetaan sitten johtolista tonne ja sitten ne menee kaikki tuolla rakenteiden piilossa muuten piuhat tonne noin sitten. Että tohon kohtaan päätettiin, että se on niin näkymätön paikka muutenkin, että siihen kun laittaa vaan johtolista, niin se on ihan siistin näköinen. Ja sitten ne menee ne piuhat tonne kaapin alle ja supparihan tulee tuohon, missä nuo piuhat nyt on. Ja nämä tulee sinne penkkien alle sitten. Nyt on Niko punertanut iso duuni, laittanut taas vähän stykempää bassoa autoa. Mitäs me nyt oikein, se oli audio, mikä audio Sonic? Audison. Audison, aina menee väärin. Audisonin 8-tuumainen aktiivisuppari tuli tuonne penkin alle ja eipä oikeastaan muuta. Siinä tulee mukana tuollainen tason säädi, että saa sitä säädettyä sitten. Todettiin tuossa aikaisemmin, että toi alkuperäinen suppari, joka on tuossa lattian alla, sen signaalit on otettu noilta takakaiuttimilta, joka tekee sen, että sen supparin säätö on niin kuin mahdotonta erikseen. Eli jos haluat supparia kovemmalle, sulla menee takakaiuttimet kovemmalle. Joo, ja ne alkaa rämiseen. Niin, ja vaikka nyt laitettiin viime viikolla isompaa kaiutin, selkeästi isompaa kaiutin silti, niin siitä huolimatta, mutta ne alkaa soimaan kivasti, mutta sitten tai sitten jos laittaa niinku riittävästi potkuun, niin sitten nekin alkaa särkeä, jos haluaa bassoa. Ja sitten toisaalta nyt kun sit säädettiin tässä, niin nyt niitä voi soittaa tosi reilusti ja ne soi tosi nätisti. Kyllä, kyllä. Eli nyt meillä on suppari ihan omana lähtönään säädettävistä. Miten se, katsotaan tästä, miten se tota noin. Eli meillä on täällä audioasetukset. Josta sitten säädetään kaikki äänisäädöt yleensä mukaisesti. Eli täällä on nopeat säädöt, eli tämä nyt on aika tällainen perus, pystyt nopeasti heittää noin faderit ja balanset. Ja sitten supin gainia saa tuosta säädettyä. Nolla on niin kuin se basic, eli miinuksella sit hiukan hiljennetään tai sitten plussalla boostetaan. Joo, mutta mullahan on tuolla erikseen tuo ruuvike sitten. Niin joo, käytännössä tämä pidetään nollassa silloin. Joo. Loudnessin ja bass boostin pitäisin aina pois päältä, pois lukio, jos sä nyt tiedät mitä teet. Joo. Mutta sillä saa sitten helposti säädettyä sen äänen. Joo. Tai pahimmassa tapauksessa laitteet. niin vielä, joo. Kyllä, mutta tänne voisi laittaa presettejä tallentaa, jos haluaa. Joo. Käytännössä mitä nyt tehtiin, säädettiin hiukan equalizeria, eli ekua. Tämä nyt on aika oman mielen mukaan, tietysti hiukan sen mukaan myös, että miten auto resonoi ja muuta. Niin, mielellään vaimennetaan jotain alueita, kun että lähdettäisiin korostaa kauheasti. Joo. Koska nyt jos mä laitan täältä kaikki tappiin, niin se on käytännössä säröllä se ääni sitten, kun soittimesta laittaa volumea niin reilummin. Ja se ei myöskään ole sitten hyvä juttu. Tässä tapauksessa joudutaan diskanttia hiukan korostaa, koska nuo diskantit on ties missä. niin ei oikein kuulu. Aivan. Ja sitten tyypillisesti myös noita passotaajuuksia joutuu hiukan korostaa, koska ihmiskorva ei ole niille vaan niin herkkä. Joo. Että se on aika perussetting sitten tolla lailla. Joo. Tänne saa 3 presettiä valittua, tai sitten täällä on näitä esivalittuja myös. Joo. Sitten periaatteessa äänenvoimakkuuksia, täältä pystyisi näitä pitäisi sitten vaan käytännössä vertailla. Eli esimerkiksi jos sulla on radio kovemmalla kuin sitten vaihtaessa Bluetoothiin, niin sitten täältä sitä niin kuin. Joo, se mulla itse asiassa oli, että muistaakseni tuosta Bluetoothin vahvistuksesta mä laitoin, että se on niin kuin täysillä nyt. Joo. Koska huomasin, että Bluetooth-musiikki niin oli paljon hiljemmalla kuin. Joo. Se on aika perusta ja sitten justiin varsinkin radio tulee yleensä tosi kovalla. Joo. Mä en muuta olisi kattonut, että paljon se oli toi FM-virityksi. No se on nollalla nyt. Se on ihan ok. Joo. Sitten on toi balance faderi, sama mitä oli tuossa nopeassa hallinnassa. Joo. Ja tää nyt on ehkä se oleellisin, mitä me saatiin tällä aikaa. Joo. Elikkä aikaisemmin, kun subi oli otettu takakanavista, niin ei voitu
high-pass-filtterillä leikata niitä matalia taajuuksia pois, koska silloin sehän supi olisi lopettanut toiminnan. Näin justiin. Eli nyt me voidaan sitten leikkaa kaikki alle 80 Hz pois sieltä, jolloin ne takakaiuttimet ei niin helposti rupea räämisemään. Kyllä. Ja sama tuossa on etukaiuttimille sama homma, että sieltä kyllä, otettu sitten. Kyllä. Niitä voi hiukan olemassa ajaa, koska ne on hiukan isommat kaiuttimet tässä tapauksessa. Joo. Täältä saisi myös sitten kaksi tietilan. Tällaisessa autossa ei oleellinen, mutta jos sulla olisi esimerkiksi normaali pakettiauto, missä on diskantti ja mid-passo, niin sitten saisi ohjattua niin kuin etukanavilla sen diskantin ja takakanavilla midi. Okei, okay, joo. Se on ihan kätevä. Joo. Sitten on subwooferin asetukset erikseen. No, se on, siinä se on päällä pois. Ja niin. Muut on niin kuin, no joo, tuosta leikattiin niin kuin 100 Hz ylöspäin äänet pois supparilta. Joo, eli no. Se ei toista yli 100 Hz taajuuksia. Se rupeaa helposti kumisen, jos se toistaa niitä ylempiä taajuuksia. Sitten se syö hiukan sitä energiaa siitä, mitä sit tarvitaan etenkin se alapäässä. Joo. Ja sitten siinä saa justiin samat, mitä oli aikaisemmin, niin toi gaini, eli plussaa miinusta, miten tykkää. Sitten on toi 180 asteen vaiheen kääntö, mikä käytännössä nyt sitten tosissaan korvakuulolla, että kumpi kuulostaa paremmalta. Yleensä toi nolla on perusasetus, mutta tosta sen voi tehdä. Yleensä tämä säätö on sitten myös, kuten nämä muutkin säädöt, on myös siinä subissa. Eli se on käytännössä ihan sama kummasta sen tekee. Joo, kyllä. Mä oon tykännyt tehdä silleen, että mä laitan subwooferista ton low pass filterin vähän korkeammalle kuin mitä sitten se tulee olemaan, koska silloin meillä on hiukan pelivaraa tällä soittimella säätää sitä niin kuin paremmin. Joo. Ja sama gaini. No gainin säädöstä oli enemmän siinä edellisen auton säädössä muistaakseni. Joo. Kun kerroin siitä etonin vahvistimen säätämisestä, joo. Mutta tällainen settiminen aika korvakuulolla toi geinikin myös. Joo. Ja eipä tässä oikeastaan aikaviiveitä me ei käytetä tässä tapauksessa, koska välillä penkit kääntyy ympäri ja silloin etukaiuttimissa tulee takakaiuttimia. Niin, ei ole järkeä. Tämä on turhaa. Joo. Mutta periaatteessa nämä voisi tehdä, jos olisi normiauto, millä ajeltaisiin. Niin justiin. Pääsääntöisesti eteenpäin. Kyllä. Joo. Toki aikaviiveet siis tostakin nyt niinku suunnilleen voisi säätää, mutta siinä on justiin se, että sit kun sulla tulee yhtäkkiä penkki siihen kaiuttimen väliin, niin se muuttaa sitä aika paljon. Joo, ei, kyllä tämä nyt ihan varmasti on soundaa näin. Joo. Ja, no lähdetäänkö kokeilemaan, miltä soi? Nyt mulla on täällä Maija Isakovic, sama biisi itse asiassa, mitä soitettiin silloin Zorron. Kun tein Zorro-videon, niin siitä, niin nyt on kyllä eri mikrofoni, että voi olla, että nämä mikit ottaa, miten ottaa, mutta et se ei ehkä ole ihan suoraan verrattavissa, mutta kokeillaan vähän, laitetaan tästä soimaan, niin katsotaan. Viime viikolla kaappeihin laitetut kaiuttimetkin niinku oikeuksiin. Joo, se on ihan nyt toisella tavalla, kun kyllä. Sieltä saa leikattua ne alapassot, niin nyt pystyy niinku, ne soituu, saa kovemmalle soimaan. Niin. Kyllä. Taas hyvä mieli. Mitäs Sanna on mieltä? Peukkua tulee. Hyvä homma. Kyllä taas kelpaa lähteä reissuun.
kyllä. Sitten vahvistimen päivitystä seuraavaksi. Niin, seuraavaksi sitten no ehkä nyt seuraavaksi laitetaan tämä navigaattori. Mehän tultiin siis navigaattorikortin laittoon ja sitten mä aamulla soitin, että ei nyt kyllä tarvii pakko saada bassoja tähän autoon kanssa. Homma lähti laukalle. Homma lähti lapasesta taas, mutta on nyt, kyllä nyt on taas iloinen fiilis. Kyllä. Joo. Navikortithan näissä tyypillisesti tulee erikseen, riippuen sen mukaan, että mitä siltä halutaan. Tästä nyt on vielä tämä matkailuautoversio, mutta tulevaisuudessa sitten, kun tulee uusia Zenikin laitteita, niin näistähän on justiin se 3 ja 7 vuoden mallia. Ja sitten on matkailuautoa ja henkilöautoon tarkoitettuja kortteja, niin sen takia nämä on erikseen. Ja tämä tulee tonne. Oikein päin. Niin onko tämä nyt matkailuautoversio vai tavallinen versio? Mikä versio? Tämä on matkailuautoversio. Joo. Toistaiseksi ei ole henkilöautoversio varmaan meille tullutkaan. No niin. No mut meitähän se ei haittaa ollenkaan. Kyllä vain. Zenekin naviasennus, ensiasennus täytyy tehdä tältä asetusten kautta. Joo. Eli tuolla on tuo navigoinnin asennusohjelmisto. Joo. Nythän ei ollut väliä viikon aikana, vaikka ei ollut Zenekin omaa navia, kun Apple CarPlaylla pystyy ajaa joko Google Mapsia tai sitten mulla oli Vase ja kaikki toimi hyvin kyllä. Että. Kyllä. Mutta olisi kiva saada toikin siihen nyt. Niin. Kyllä. Nyt katsotaan, että kuinka meidän käy, kun tämä on ensimmäinen kerta, kun tätä asennan. No niin, no mutta sehän on ihan mahtava. Ilmeisesti Suomella ei ainakaan mennä. Jäätynyt koko laite. Ei, niin. Positiivista. Kyllä. Tämä on lähes kuin live-lähetys, kun tässä mennään ekaa kertaa. Kyllä, kaikki hyväksytään tietysti aina, juu. Joo. CarPlayhän on kätevä, kun on kotimaassa, mutta sitten jos sä lähdet tuonne Eurooppaan, missä niinku kuuluvuudet on välillä mitä on ja muuta, niin näin on, kyllä. Tämä on kätevä vaan tämä GPS-navi myös ollut. On. Tästä saa valita. Mennään mielikillä. Niin. Mielikki, mikä nimi. Kyllä. Joo. Sitten on perusasetukset. Joo. Ollaan näköjään suunnilleen eurooppalaisissa yksiköissä. Joo. Sitten on auton paino, eli meneekö tämä nyt sitten. Se menee tuohon 3,5-7,5 tonnia. Näin arvelinkin. Joo, nyt on hyvä muuten, tässä on eri mitä ennen, niin tässä on kuorma-auto erikseen ja matkailuauto, koska viimeksi vaikka mä laitoin matkailuauto 3,5 tonnia, niin se meni niin kuin kuitenkin niin kuin kuorma-auto meiningillä. Kyllä. Reititys. Menetelmä. No nopeilla mennään. Mieluiten teitä myöten ajella. Se on ihan jees. Kyllä. Ja sitten näitähän saa säädettyä myöten. Joo, näin on. Mitä tykkää. Kyllä. Esimerkiksi hiekkatietä. Joo. Tuo on muuten hyvä, että tuossa on hiekkatiet pois. Joo. Joo. Suurin nopeus. Sitten tässä nyt on taas oleellisia juttuja, eli pituus ja myös korkeus. No niin, pannaan tuohon 9 metriä, check, no leveys onkin 2,35, no korkeus ei ole ihan noin paljon, mutta pannaan siihen 3, menikö se nyt pisteen kautta vai meneekö se sitten pannaan sitten pisteen vaikka, kanssa joo, joo kolme, pannaan 3,40, niin siinä on vähän turvaväliin. Joo. Näin niin. Perävaunu ei ole akseleita. 3 akselia. Mä olen katsovina. Eli sliderista varmaan. Ah, joo, siinä. Sitten sulje. Sulje, joo. No sitten siinä on noin. Suurin sallittu paino. Miten noin nyt sitten? Pannaan siihen nyt 5,5 tonnia. Meniköhän se nyt tällä? Joo. Joo. Sitten todellinen myös. No se pannaan siihen samaan 5,5. Selkeä. Olet määrittänyt asetukset, jatka, hyväksy. Ja näyttäisi olevan ihan oikeassa osoitteessa. No jummi jammi.
Loistava homma. Laitetaan tuosta sitten ja muuta kuin... Otetaan tuosta tehdään uusi reitti. Otetaan vaikka tuosta Rastila Camping, jos mentäs sinne, mä valitaan se. Vau, wow, makea grafiikka. Pituus 9 metriä. Joo, sinne se kyllä heti löysi. Kyllä. Ja ei muuta kuin baana. 12 kilometriä 20 minuuttia. Kyllä. Voi vitsi, loistavaa. Poistetaan reitti. Näin se meni jo sitten. Hei muuten, nyt kun menee tästä home-näkymään, ja nyt jos haluaisi, odotas nyt kun laitetaan tämä navigointi päälle täältä. Laitetaan täältä uusi reitti, mistä mä nyt sen saan. Nyt kun se, joo. Otetaan nyt takaisin se kämpin Rastila tuosta, noin. Ja aloitetaan navigointi ja sitten jos mä menen tänne homeen, niin siinä tuossa se sitten navigoi näköjään. Kyllä, kyllä. Joo. Eli, no, jos haluaisi tätä näkymää pitää sitten. Joo, eli se näyttää seuraavat käännökset. Joo. Ja tähän saa myös muistaakseni sen Apple CarPlayn navigoinnin tuohon kotinäkymään. Muistaakseni sai. Nyt tai siis saakin. Tuo, niin on, toi on päällä niin. Joo, niin sitten pitää ottaa se, sen kun ottaa pois. Joo. Niin, tosin me taidettiin nyt poistaa se CarPlay-yhteys äsken, kun otettiin se Bluetooth päälle. Ai niin joo. Mutta se on ihan mahdollinen. Joo, näin niin kuin periaatteessa näin. Kyllä, kyllä. Otetaan sitä, pitäisi mennä homein kautta. No joo. Kestää vielä vähän itselläkin. Sen verran uusi vehe, että opetella itselläkin tämä käyttää. Kyllä. Navigointi, tavallaan tämä softahan on suunnilleen samanlainen. Joo. Samantyyppinen. Joo. Mutta on tässäkin kyllä niinku grafiikkaa ja muuta niinku eri no, on se vähän modernimpi. Niin uusiutunut kyllä, se. Kyllä. Et, toi kulma ei kyllä pidä tällä hetkellä paikka, se ei ole ihan noin vinossa, mutta saiko sitä. En osaa itsekään tätä vielä ihan ekaa kertaa itsekin käytän. Niin. Joo. Niin. Täällä on sitten tosissaan asetukset, jos näitä tarvii myöhemmin muokata. Täältä saa näitä näkymät esimerkiksi. Joo, okei. Okay. Katsotaan toi ääni tuosta vielä. Puhe. Se saa olla täysillä. Yleensä aja varovaisesti. Hyvää matkaa. Okay. Aja varovaisesti. Tämä onkin paljon kovempi kuin edellisempi. Hyvää matkaa. Aja varovaisesti. Kiitos ja ajellaan varovaisesti. Joo. Joo. Okei. Okay. Ja hälytykset tulee sitten täysille taas. Joo. Tuolla nyt ei kauheasti ole eroa. Ei. Mutta joo. Siinäpä nyt suunnilleen on. No niin, nyt ollaan kyllä niin kuin voisi sanoa, että valmiit taas lähteä reissuun. Kyllä. Hei, iso kiitos Niko. Ei mitään. Tästä vähän joudut niin kuin sillain nopealla varoituksella lähteä tekemään suppariasennuksia, mutta ammattilaiselta käy taas sekin homma. Niko heitettiin syvään päätyyn. No kyllä, joo, heti rotkosta alas. Mutta. No, onneksi tämä nyt on aika perussettiin no, suppariasennukset. Joo. Niin. On joo, joo. Kyllä, ja saatiin kyllä siististi ja hyvän paikkaa toi suppari. Joo, se löysi ihan kivan paikan. Joo. Tuo on tuttu paikka. Niin. Mutta joka auto on tietysti tämän lattia ja noiden kalusteiden välillä niin kuin erilainen. Niin on. Niin on. Toiset on tosi helppoja ja toiset sitten taas sellaisia, että on joku marmorilattia, niin siitä ei kauhean helposti. Niin, läpi sitten. Hei, mutta kiitoksia kun katsoit tämän videon ja jos sä tykkäsit tästä videosta, niin paina ihmeessä peukkuu ylöspäin ja tilaa kanavaa, jos et ole aikaisemmin tilannut kanavaa. Ja totta kai sitten autostudiosta tuutte hakemaan autoa. Miten sanoit? Ennen sanottiin autostereot, nykyään sanotaan niin kuin äänentoistolaitteet, mediasoittimet ja akustiikka ja kaikki niin, muu. Kyllä, soittimet on jäänyt vähän pois, mutta äänentoistoa voidaan parantaa ihan siinä missä ennenkin. Eli vaikka sulla olisi vakiosoitin tai ei soitinta ollenkaan, niin äänentoiston saa kyllä kuntoon. Jes. Nähdään, moikka!